tämä on sellainen aika, jolloin tarvitaan ennen muuta kahta asiaa. Taloudellista ja turvallisuuteen liittyvää osaamista. Molempia politiikassa tarvitaan nyt kipeämmin ehkä kuin koskaan. Ja sen takia tämä aika on vaativuudessaan sen kaltainen, jossa tarvitaan kokemusta, näkemystä ja perspektiiviä. Ja kun olen saanut työskennellä itse varsin pitkään näissä kuvioissa, olen tullut huomanneeksi, että kenessä on aineesta, kuka kykenee antamaan tälle työlle jotakin ja johon voi luottaa. Ja tässä katsannossa sanon, että kaiken sen tietämäni ja tuntemani valossa, joka Jukkaan liittyy, niin siinä on mies, joka jykevästi ja taitavasti kykenee viemään asiat eteenpäin myöskin, eikä vain kommentoimaan niitä. Ja sen takia Kymenlaaksossa mulla olisi aika helppo numero valita Jukan puolelta, mutta kun tällä kertaa taidan äänestää Turussa, niin se jää nyt sitten teidän tehtäväksenne, mutta se on varma ja turvallinen valinta.